jaksosta, jossa olemme tällä hetkellä ukrainalaisten ystävien kanssa retkellä. Kullanlaakso on erittäin mielenkiintoinen paikka, varsinkin luonnon ystävillä. Ja tämä Kullanlaakso sijaitsee aivan Israelin pohjoisosassa noin parikymmentä kilometriä Libanonin rajalta. Ja tämä kuuluu sellaiseen suureen maanmuodostumaan nimeltään Afrikan suuri hautamajoama, joka on itse asiassa 6400 kilometriä pitkä tämä muodostelma. Ja se alkaa sieltä Mosambikin rajalta Afrikasta ja menee Niilin suistoa laaksoa pitkin ja aivan tänne Israeliin ja Syyrian saakka. Ja tämä laakso on ihan tunnettu rikkaasta lintumaailmasta. Tänne lentää, sanotaan, vuodessa talven aikana noin 500 miljoonaa muuttolintua. Meiltä Suomestakin tuttuja lajeja, kuten kurkia ja pelikaaneja ja muita pikkulintuja, tulee tänne sangon joukoin. Ja olemme tällä hetkellä katsomassa täällä Kullanlaaksoa. Täällä ympäristössä, minkälaisia lintuja tänään mahdollisesti tapahtuu täällä. Laakson rämeikössä asustaa myös muita lajeja, mielenkiintoisia lajeja, kuten lumpia, eli rämen majava, joka nimensä mukaan on majavan sukulainen, mutta jonka alkuperämaa on Etelä-Amerikassa. Tässä on levinnyt muualle Eurooppaan ja Aasiaan, Afrikkaan vieraslajina. Sekä vesikuveleita. Eli aiomme nyt kulkea noin 9 kilometrin matkan ympäri tätä Kullanjärveä. Ja saapas nähdä, minkälaisia eläimiä ja lintuja me näemme tällä matkalla. Satoi jo ensi lumi viime viikolla. Tänään on hieman tämmöinen pilvien sää ja sumunen sää, eli ei ehkä tarkalleen näy, mutta koitetaan katsoa.